valokuvaaja Meeri Koutaniemen ja lasten oikeusjärjestö Planin näyttely Vapaita unelmia kertoo nepalilaisista tytöistä, jotka menettivät vuosia lapsuudestaan ja nuoruudestaan orjatyössä. Kamalariorjat tekevät rikkaissa perheissä raskaita töitä ja kärsivät yksinäisyydestä, solvauksista ja väkivallasta. Mä olin Nepalissa pitämässä entisille kamalariorjille valokuvatyöpajaa. Tämän työpajan aikana me keskityttiin valokuvan perusteisiin sekä muiden itseilmastaitojen kehittämiseen. Svastika oli yksi mun oppilaista ja hän erottui sieltä edukseen heti hyvin optimistisena ja vahvana naisena. Mä olen kamalaripajalla lääkettiin. Eilen olen Plan Nepalin sojuudella. Mä olen kohdassa parkeetsuun. राम्रोसँग गरेछु र अब आउने दिनमा कमलहरीहरू लाग्छन् भन्ने म फर्काउने छु घरमा र म अहिले बिएलओपी पनि कमलहरीहरूलाई नै दिइराखेको छु। Plan on tehnyt työtä kamalariorjien vapauttamiseksi jo vuodesta 2006. Silloin arvioitiin, että kamalariorjia oli noin 12 000, nyt enää vähän yli 500. Plan on vapauttanut yli 4000 kamalariorjaa. Sen lisäksi Plan tukee kamalariorjan vapauttamisen jälkeen muun muassa tarjoamalla mahdollisuuksia koulunkäyntiin ja työpaikkoja. Muhun teki lähtemättömän vaikutuksen tyttöjen toiveikkuus ja aktiivisuus, kuinka he pystyivät käyttämään omaa vaikeaa menneisyyttään ja muistoja oman tulevaisuutensa kehittämiseen. Mä ketin vaihdellaan, niin ketin haluaa itse asiassa diekotsuun, ja unihan rukon life change.